for I think you know my wing, Matt. He wants to ask a question. Hey, G. Who's the favorite all-time Flyers player? Scott Hartnell. Oh, come on! All right, that's it. Let's go. Hei, nyt kun mä oon tullut tänne median puolelle ja mä oon miettinyt näitä kysymyksiä monta viikkoa, niin klassikko, miltä nyt tuntuu? Kiitos, Kimmo. Vähän tuossa jännitti ja vähän hikiä ja nyt puskee, mutta nyt on loppu suoralla, niin tästä... Eikö se tästä? No vielä yksi kysymys. Käydäänkö illalla kaljalla? Käydään. Tämä oli mun suosikki kysymys. Okay, buddy. A couple more without